tupla hokimatsi pääkin puoli, että molemmilla joukkueilla oli yritystä ja parempi voitti tänään kuitenkin siihen niin kuin selkeästi, että meillä oli parempi työmoraali ja joka äijä oli messissä, että yksikään ei jäänyt tänään niin sanotusti uinumaan, että se oli hemmetin hieno juttu. Tässä on nyt pari tiukkaa matsia pystytty vääntämään voitoksi. Mistä luulet, että se nyt johtuu? Alkukaudesta tuli niitä tiukkoja maalin tappioita ja nyt se on sitten kääntynyt. Siis se on hieno juttu, että tuli ehkä niitä maalin tappioita, niin nyt pystytään kääntämään sitten niitä, opittiin niistä ja nyt ne rupeaa kääntyä voitoiksi. Että se on hieno niin kuin steppi joukkueelle ja siihen tarvitaan joka äijä, niin kuin mä sanoin äskenkin. Ja tänään kaikki oli messissä taas kerran, että hieno juttu ja on mukava pelata tuollaisessa ryhmässä, kun kaikki tekee hommia niin toistensa puolesta. Mistä luulet, että tämä maalivire nyt johtuu täällä Kiekkovantaassa? Jaa, en osaa sanoa. Pelataan koko ajan rohkeasti ja hyvillä jaloilla haastetaan hyökkäyspäässä koko ajan, niin päästään aina hyville paikoille. Pakko se jossain vaiheessa aina mennään. Nyt on mennyt ihan hyvin, niin toivottavasti ei lopu maalit tällä kaudella vielä kesken. Niin, Tuuriakin on ollut tietenkin matkassa, että älä nyt anna se ihan nousta hattu. Joo, totta kai jo. Hyvin on kiekko pomppinut takatolpalle. Kerros tuosta tämän päivän maalista vähän, miten se syntyi. Musse otti hyvin kiekon maalin takaa ja ajoi maalille. Ja mä seisoin siellä takatolpalla odottelemassa kiekkoa, että tuli suoraan lapaan, niin nostin siitä kattoa. Mites tuossa, kun olit Jokereiden liigajengin mukana tuossa jonkun aikaa, niin minkälainen kokemus se oli? No, mukava kokemus ja hyviä pelejä ne on. Kiva oli päästä pelaamaan, siitä on haaveillut pienestä asti ja nyt tässä sopimuksen kun sain, niin toivonut, että pääsee pelaamaan jossain vaiheessa, näyttää osaamista, mutta pitkään tai paljon on töitä vielä tehtävissä ja ei hirveästi pelattu vielä. Toivotaan, että päästään vielä jatkossa näyttää sinne ja ehkä joskus tekee sielläkin vaikka maali. Minkälainen vastustaja oli tänään? No siis tosi kovin äijähän sieltä löytyy, että kun miettii, niin siellä on Luseniusta KHL:ssä viime kaudella painanut ja on Mestiksen pistepörssin kärkeä ja muuta. Että oikeastaan niin kuin sanotaan, että ainakin puolet joukkueista liiga-äijää, niin kuin, jotka on lainalla. Hei, nuori joukkue pystytään pistämään kampoihin. Tosi hieno juttu ja tähän tämä niin kuin luo uskoa koko porukkaan niin kuin aivan varmasti. Sä pääsit iskeä sen voittomaalin tähän tänä iltana, niin kerros vähän tuosta maalista. No, me päästiin riistää kiekko siinä ja mä meinasin jo polkasta maalille niin kuin kaikkien muiden mukana hönkiä sinne. Mä ajattelin, että älä mene nyt sinne, että nyt vähän himmaa siihen. Ja Aku näki hemmetin hyvin mut siinä ja pääsin laittaa kiekon käytännössä tyhjiin. Että hyvä, että meni. No, perjantai-ilta jatkuu sillä tavalla meikäläisille, että kotiin ehkä saatan ottaa lasin punaviiniä ja sitten mennä nukkumaan, että ei mitään sen ihmeellisempää. Että nautitaan nyt tää viikonloppu tässä ja sitten ruvetaan taas keskittyä seuraavaan maanantaina.